2,5 pistettä, jopa 3 pistettä eroa Medvedevaan tekniikassa. Neljänneksi menee Miahara. Kaksi luistelijaa jäljellä. Yhdysvaltain Gracie Gouldia on tämä bostonilaisyleisö taatusti odottanut koko pitkän iltapäivän. Kello on Bostonissa pian 6 iltapäivällä ja nyt alkaa olla pitkän liki 6 tunnin urakka katsojilla takana, kun naisten lyhytohjelmakilpailu on huipentumassa Gracie Gouldin myötä. Hyvin määrätietoiselta ja päättäväiseltä näyttää Gracie. Ensiksi tullaan vaikeaan hyppyyhdistelmään. Kolmoisluts, kolmoistulppi. Ei aivan täydellisesti lähtenyt kolmoislutsi liikeradalleen, mutta hyvin rutiinilla puristi Gracie tuon onnistuneesti loppuun saakka. Keskittyneesti Gracie tulee tähän soolohyppyyn, kolmoisflippi. Ja perään viimeinen hyppyelementti, kaksoisakseli. Ei täällä paljon virheisiin ole varaa, kun tällä tasolla liikutaan. Tässä nähdään yksi toisensa jälkeen täydellisiä luisteluita teknisiltä osilta. Ei virheitä, ei anneta kyllä yhtään siimaa kilpakumppaneille. Ja Gracie Gould liittyy nyt tällä suorituksella siihen joukkoon. Taistelee ja puristaa. Näkee, niin kuin sanoit Laura tuossa ensimmäisessäkin hyppyyhdistelmästä, että ehkä ei ollut ihan se vartalo keskiöidysti kaikissa hypyissä, mutta tänään Gracie Gould haluaa taistella nämä hypyt loppuun saakka. Sen huomasi jo tuosta ilmeestä alusta asti, että tänään mennään eikä yritetä, vaan todellakin mennään tekemään se työ. Ja jenkkiluistelijat usein puhuvat siitä, että menevät tekemään työnsä tuolla jäällä. Ja se tehdään, mikä on päätetty, ja siinä ei anneta periksi. Jotenkin pientä sellaista irrottelua olisin vielä kaivannut nyt, kun ollaan nähty niin kaiken antavaa flirttiä ja eläytymistä, mutta ne ovat niitä aivan pieniä silauksia sinne sitten vielä. Tässä tuo ensimmäinen yhdistelmä, josta Lutson lähtee hieman takakenoon, mutta hän taistelee sen kuitenkin tuohon alastulokaarelle takaisin. Joo, ehkä ajoitus oli hieman balanssista pois tuossa aluksi, mutta hyvin sitten
tsemppasi tuon toisen kolmoishypyn siihen perään. Ja loppuohjelma sujuikin sitten rutiinilla. Gracie Goldilla on hieman samanlainen tilanne kuin Ashley Wagnerilla, että hänellä näitä arvokisasijoituksia tuonne mitalien tuntumaan on jo luvan kanssa ehkä hieman liikaa. Niitä on nimittäin jo, katselen tuossa niin kuin 4 kappaletta MM- ja olympiakisoissa, kun Gracie Gold on ollut 4., 5. tai 6. aina siinä mitalien tuntumassa, mutta ei koskaan vielä arvokisoissa mitalisijoilla. Hallitseva Yhdysvaltain mestari ja nyt siis Ashley Wagner kisassa 2. ja kyllä tässäkin tällä lyhytohjelmalla Gracie Gold ilman muuta pysyy mitalikamppailussa mukana, kun vapaa-ohjelmaan lähdetään. On pistesaldo mikä tahansa, mutta kuitenkin iskuetäisyydellä joka tapauksessa. The score, please, for Gracie Gold from the United States. Ennätyspisteet ovat päälle 73 Gracie Goldilla. Her short program score. Ja 76-43, herra jestä sentään. 76-43, nyt ihmetyttää kyllä, tästä tulee teknisistä yli 40. Ne ovat korkeammat kuin Medvedevalla ja siihen vielä nuo osa-alueet päälle. Nyt tuli kyllä laatua ja bonusta. Tuliko sitten hieman huutopisteitä sieltä kotiyleisön kautta? Mene ja tiedä ne. Katsotaan.